No ei noita tarvitse tähän. Hei, tervetuloa seuraavana videon pari. Mä kävin talvella pyörähtäessä Lärvisen vieraana Twitchissä. Nauhoiteltiin samalla Jengi viihtyy podcastiin jakso, missä mä oon vieraana. Ja samalla Kaukonen kästiin jakso, missä Jengi viihtyy starat Lärvinen ja Atte Salminen on vieraana. Niin tässä pieni pätkä sieltä, kun kävin vierailulla poikien studiolla ja kaikki nämä jaksot on tullut jo. Elikkä Jengi viihtyy podcasti, Kaukonen kästi on tullut ja Twitchi löytyy Lärvisen seteistä sieltä Twitchistä. Tuolla kaikki linkit näihin valmiiseen setteihin, mutta käydään kattoos ja tutustumassa poikien studioon. Jaha! Jenner. Aina Salmista haukutaan. Hei, Salminen soitti mulle äsken, että hän sai nyt juuri tehty, että hän lähtee tulee. No niin. Ei se mitään. Hei. Kerro mestari. Ilmasta konsultoitia. Hei, Kaukosen YouTube-videon katsojat siellä, niin eikö olisi kivaa, jos Ville kävisi vähän tutustumassa näihin kilpakumppaneihin, koska mä oon nähnyt, että driftiporukka pitää aika lailla yhtä, niin mitä jos Ville tekisi semmoisen Tour de Finland ja kävisi kattelemaan vähän, että miten näin talvella niin muissa talleissa touhutaan as we speak. Mitä sanotte? Kommentoikaa alle. Olisiko hyvä idea? Kato, minä ja Arttu Viskari, jos tehtäisiin lapsi, niin se näyttäisi tältä. No se on tää mies. Joo, se on tää mies. Se on nyt tuntia 8 minuuttia myöhässä, niin avataanko ovi? Eikö se ole vielä, ei se sen verran kova kaveri ole, että sä oot antanut sille avaimia vielä. Tää on mun toimesta. Tässä Salminen omistaa tästä sohvasta puolet. Kyllä. Käs katsoa semmonen, onko sille se koiranpetu ilves siellä ovella? Tai sit pitää olla helvetin hyvät lahjat. Ei sulle ole vielä avainta annettu, kato. Kato pizzakäri. Mestari itse, ai saatana. Mikä pizza toi? Kauhean nääkä, mä en kerran syödä mitään. Haluutsä, mä kerron sulle salaisuuden. No. Me oltiin sovittu Lärvisen kanssa, että kello 15 täällä. Eikö itse asiassa Lärvi laittoi mulle kello 16? Joo, tiiäks, se oli itse täällä 15. Okei. Okay. Kyllä tässä lähti tarinalta kyllä. Pohja. Sä ajattelit itse asiassa alunperin mulle kello 16. Niin se oli ajatus. Niin oli. Sillä oli ajatus. Joo. Ei se mitään. Mä sanonut sulle kello 15. Onko? Niin. Se on tasapeli nyt. Niin. Saako pojille tarjota juomista? Kiitos, mulla on tää p-shotti tässä. Ai. Lärvinen kehu pizzalaageria. On hyvä. Ihan vittu hyvä. Anpa Atte maistaa yhden. Onko se Aten tipaton, niin onko se ihan vaan show-homma? Se on ihan täyttä showta. Kato nyt, kun se narskuu sen selkään. Ei, se ei ole showta. Se on totista totta, mutta se ei ole vielä alkanut. Näköjään hyvin se veti, kato kulissit kuntoon, otti Pepsi. Otitko se Pepsi? Tuohon. Otin Pepsi, joo. Onko sulla on kaukainen muistikorttia, että anna käydä loppuvartin, että se on juotu toi pizzalaakeri. Mä tykätään kaikista, mistä me saadaan rahaa. Niin. Kyllä. Se on aina se perinteinen. Niin. Mikä on lempikalja? No vittu ilmanen. Pepsi Maxi, tääkin on helvetin hyvä. Saatiin tonni tästä. Tää on hyvä, kuulostaa. No niin, ootko ready? Ootko maiskutella? Kello 7, tulee vähän kiire. Vedettiin, niin tommonen souri on todella hyvää kylmänä, mutta voin kertoa, kun sitä päivän juo tuolla Hilton Strand Hotelin sviitissä lämpimänä, niin ei maistunut oikein enää. Ja muistan, tulin ulos, niin oksensin. Sä joit itse sitä mä join itteni. Kuinka hohdokasta tää on, pojat, tää striimihomma ja tää. Kato, tää on helppo. Näin lyhyt. Sähkömieshän se on siellä alimmaisena heti. Tosta, saat sä... Ja saa, en mä näe mitään. No, mä yritän. Tässä pystyy katsotaan jonttuun jeesaa tällä Mikä on se salaisuus, mitä jaksaa pitkään? Siellä on aina... Miten sä ootte siellä konehuoneessa? Tää ei oo saunakuva. Vaan lisää hökkää. Striimit lonkkua siellä aina pöydän alla. Paisa on hankkeen. Haluaisin kahden vai kolmen sormen haasteen. Tänään on kolmonen. Kajareista vähän ääntä, niin sitten kuullaan. Mä laitan joku pienen kivän musiikin, se mikä sun lempi musiikki, käydään se läpi. Ja mulla on sulle tossa yksi juttu. Noni. Ja sitten me nähdään, tossa on chatti. Siellä ihmiset laittelee sulle kaikennäköisiä kysymyksiä. Siellä jengi huutelee Kaukosta. Ja tulee kysymyksiä, voi vastailla, ja sitten jos tulee joku, tiedät sä, että
lapsiakin on linjoilla joskus, me yritetään niitä aina vähän saada pois, koska mä haluan pitää kontentin K18, niin joo. Sitten jos tulee joku persely, yleensä modet hoitaa ne pois, ja sitten kun tulee joku asiaton, niin älä edes lue sitä. Älä ignoraat sen suoraan. Joo. Ei kannata välittää. Ei mitään, pidetään hauskaa, jutellaan vähän riftingistä, siellä on paljon kyssäreitä tulee. Ja kyllä. Sitten lopuksi hypätään tuohon rikiin, niin jos ei nyt driftingiin, niin mä haastan sut ainakin rallissa. No niin, sä oot hinkannutkin jonkun aikaa sitä. No voi kertoa, että vaihtuiko se tuonne uunipohjaan sellainen pohja, että kyllä mä ilmaiset keisarit, niin kyllä mä sit sun laitan sulle niinku vuoden safkatkin, jos paat tarvitsen. No, joo, mä vähän epäilen, ettei käy, mutta joo. Kyllä, jes. Ja, ja sitten sä huomaat, että tässä on vaan studiossa yksi tämmönen, niin sä joudut ottaa tuon se pikkuperseellinen. Kyllä, tuolla. Mä istun tällaisella sitten. Ja ai, pizzalaageri huutelee. Ja mitä? Hei, sit kun sä oot kova uimaa, niin me halutaan Atenkaan antaa sulle jengi viihtyy pyyhe. Ai jumalauta! Mulla on ollut nyt sellainen pinkki pyyhe vaan uimahallissa ja pinkki juomapullo. Tiedätkö, kun ne vanhat äijät katsoo, että mikä hintari joo. sieltä tulee, kun joo. Ketä on näitä nykyajan hiulipoikia. Oh, joo, ajaa riftinkiä ja käyttää pinkkiä pyyhettä. Ota kyllä yhden pizzalaagerin, jos saa. Heitä mulle, joo, mä otan kanssa. Mähän otin kuljettaja Veeran, niin hän saa ajaa sitten kotia. Asia ole kuullut, voitko se heitä on mun hivaa? Samalla ja... Joo. Mitäs paitoja? Sulla on täällä Sallisen paita. Se on ja... Sallisen pelattu AHL-paita. Sitten on Ahon fanipaita, Selänteen fanipaita. Timosen fanipaita Stanley Cup-kaudelta. Tuolla nurkassa. Sitten on Savinaisen pelattu paita 2018 MM-kisoista. Ja sitten saatiin Liitolta lahjaksi Atenkaan niin tommoset 2019 maailmanmestaripaidat joukkueen nimmareilla, niin siinä on hyvin muistoja. Te olette tehnyt kovaa duunia fanporukassa. Joo, jos pelaajat on pelannut kovin ja huolto on huoltanut kovin, niin kyllä me ollaan fanitettukin aika kovia. Kyllä, just näin. Ja sitten totta kai tärkeimpänä, niin iso idoli itselle on aina ollut, niin kummeli äijät, tehnyt huikea duunia huumoria. Heikki on siinä ja ilmeisesti näkee, niin ilme on juuri sellainen kuin meikäläisellä kohta, kun lähtee. Sulla on tää live, niin sulla on siellä joku viimeisen päälle intro. Tällaista mä en ole nähnytkään missään. Onko se vaan Twitchissä? Joo, se on reissusta. Se on Twitchistä ja siinä on nähnyt tommoista mehustelua. Noniin. Ja sitten kun ollaan tässä kaksi isoa miestä, niin sit painetaan tämmönen... Ai että, tällainen söpövalaistus. Söpövalaistus tänne. Kyllä. Porno. Porno luolaa. Tämä saisi tätä tehtyä, mutta se, että saadaan tehtyä tää suht nopsaa, niin onko sun kiire jo? Ei, mulla on ollut kiire. Tää pari viikkoa, me aikaan subathoni nyt, niin pari viikkoa, jos viittisit mulle. Värvinen laitto tosiaan meikäläiset tähän mekaanikko-hommiin. Sä aina missattu, että sä ikinä mitään, niin nyt Ville tekee se kasa mulle. Oman penki. Vieras tuolin tänne. Ei tarvi ruokapenkillä istua. Kaupallisessa yhteistyössä. Oliko? Ei oo. Tää on ihan rahalla. Ei oo maksettu. Ei oo maksettu mainos. Mitäs sinne Twitchiin muuten? Paljonko meillä on niinku siellä katsojia? Tällä hetkellä meillä on 504 katsojia. No niin. Ei huono. Ei vittu. No niin. Me ollaan ihan kusessa, tiiäks? Me ollaan ihan, mut pääasia, että jengi saa viihdettä. Mä kävin heittäis munakarkin suuhun. Sitä me tehdään tässä. Nyt me tehdään silleen Villen kanssa, että nyt tarvitaan vaan oikea auto. Mikäs auto me saatais helpoiten Villen kanssa? Eiks toi... Ja helpoin auto. 414 heppaa nyt riitä Kaukoselle, kun se ajaa seinään se anyway. Jo minä perässä. Mä pistin sinne chatti. Ville, nyt me tarvitaan asettokorsaan vaan auto. Voitte sitten tsiigailla meikäläisen YouTubesta. Kuinka nämä hommat menee? Gägärillä sisään. Hei, äijä hajaa hyvin, vähän iso kulma, hei! Wow! Lärvinen painaa kuin vanha tekijä ihan oikeesti. No se on ajanut rallia, niin. Ja vanha endurance-kuski. Joo, ensi kesänä nähty Driftmastersissa. Seppo Koopran ohjeella lähtee. Ei vittu, ei tää on niinku niin vaikeeta. Siis minkä tää voi niinku...
Värvinen SM-kaudeksi ajamaan ja... Noniin. Ei oo helppo. Ei oikeesti. Tää oikeesti jätti aika helvetin vaikeeta. Hei, entäs tarvii niinku ollenkaan käsijarrua? Joo, tää on vastaheiton tää kyllä tää meidän homma. Sä menet siellä uudella radalla. Joo. Oi. Hitto. Miten se kerää niin nopeesti? Se on just sitä... Kerää niin tuota vauhtia niin saatana hätäseen. No niin hei, päivä pulkassa. Vittu sä oot juonut paljon hei, tota... Oh. Tänä sä oikeesti ajaa himaa. Mä ennakoin tän, niin piti ottaa kuljettajan mukaan. Ymmärrätkö huumori? Hei. Tää ei oo sitä. Vittu, mä en jaksa, kun aina sanotaan, että mä juon liikaa. Mulle riittää, että Veera aina sanoo. Hei, kiitos äijälle, oli huikea hei. Päivä. Oli huikea. Saatiin paljon aikaiseksi. Kaikille Assetto Corso pelaajille, vittu, tuotte mestareita. Ihan saatana vaikea peli. Oh. Ei kyllä onnistunut meiltä sitten ollenkaan. Ollenkaan, mutta ralli meni vähän paremmin. No siinä saa vähän sitä tuntumaa. Se oli vähän helpompi. Äijä ainakin osasi sitä. Äiti, mä oon YouTubessa. Terkkuja! Hei, me jatketaan matkaa ja kiitos kun saatiin käydä. Hei, kiva kun tulitte. Yes, moro. Saatte tulla uudelleenkin. Tulemme kylään. Pelataan Counter-Strikea seuraavaksi. Pidetään lanit. Viimeksi kokeilu yläasteella. Viikon lanit. Se oli sellainen hauska video. Mikäli hei, sä dikkasit tästä ja haluat nähdä Lärvistä enemmänkin meikäläisen videolla tai jotain yhteisprokkista, koska meillähän Panimonkaan yhteistyötoimintaa, niin kommentoi tonne alle, dikkaa ja ota kanava haltuun ja käy ottaa Lärvisen ja Salmisen ja jengi viihtyy myöskin kaikki somet haltuun. Ei muuta kuin seuraavan videon pari ja kiitos kun tsiikasit.